Olen Tatu, olen tuotantotyöntekijä ja työskentelen Luvataporissa. Tehtaassamme valmistetaan kuparilattaa ja kuparipölliä, josta jatkojalostetaan sitten kaiken näköistä erilaista kuparituotetta. Meidän valmistamaa kuparia käytetään sähköautoihin, sähköautojen moottoreihin, sähkögeneraattoreihin, aurinkopaneelien virrakeräysnauhoihin ja profiileita tehdään kaiken näköisiä sähkön tuotantoon liittyviin asioihin. Olen tuotantotyöntekijä, toimin kuparivalimossa sahalla, jossa saan sitten valmistetut tuotteet oikeaan mittaan. Tehtaustyöskentely on mielekästä, koska siellä on paljon työkavereita esimerkiksi. Se on iso työyhteisö. Ja silti, että saa oman kädenjäljen näkyviä kuitenkin sielläkin niin kuin isossakin porukassa. Ajattelin, että sähköala on tulevaisuuden ala, koska kaikki automatisoituu ja teollistuu niin paljon, että sähköä tarvitaan vain entistä enemmän. Kuparin tuotannossa pääsee vaikuttamaan kestävään kehitykseen ja kehittyviin asioihin, että kupari tarvitaan maailmassa koko ajan enemmän. Sitä käytetään erinäisiin asioihin. Meillä on kaikilla kupari taskussa, kotona, autoissa, joka paikassa. Sitä käytetään niin monen asian nykypäivänä.